Tällä kertaa lasten uutisissa tutustumme breakdanceen eli breikkiin. Käymme Vermon raviradalla kisaamassa poniraveissa ja lisäksi näemme, miten Riihimäen taidekoululaiset valmistivat jo talvella taideteoksia uuteen näyttelyyn, joka on nyt avattu. Breakdancen eli breikin ympärillä käynyt kova kuhina. Yksi syy kuhinaan on siinä, että laji nähdään ensi kesänä ensimmäistä kertaa olympialaisissa. Lisäksi Suomen nuoret breikkitähdet ovat saaneet ensimmäistä kertaa oman maajoukkueen. He kertovat, että nuorten oma maajoukkue on iso askel koko lajille. Breikki on niinku urheilulaji, missä sä pystyt hyödyntämään sun taiteellista osa-aluetta ja toteuttaa itteensä tanssimuodossa. Ja siinä on tosi paljon erilaisia elementtejä ja siinä voi just tuoda sitä omaa persoonaa ja se on vaan niinku semmoista nauttimista. Joo, ja breikki on osa hip-hop-kulttuuria ja se on syntynyt 70-luvulla New Yorkissa. Mikä on teidän breikkityyli? No siis mä sanoisin, että tosi musikaalinen ja energinen, koska mä yritän koko ajan pysyä siinä musiikissa kiinni, mitä siellä tapahtumisissa meissä soitetaan. Mä ajattelen ehkä, että mun tyyli on sellainen, että mä just yhdistän semmosia liikkuvia povereita ja sitten koitan siihen, että tamalle tuoda sitä just musiikkia ja taidetta siihen mukaan kanssa. Poveri on niinku semmoinen pyörivä liike, että esimerkiksi päällä pyörinnät ja muut tämmöiset vastaavat, että pyöritään yhdenkään päällä tai näet voi kutsua povereiksi. Joo, eli mun tyyli on kanssa semmoinen, että mä kuuntelen musaa ja menen sen tahtiin ja just niinku näet povereja kanssa. Ja. Nyt ensimmäistä kertaa ikinä Suomeen on tehty nuorten maajoukkue breikissä, niin miten iso juttu te ajattelette, että tää on niinku tälle lajille? No olihan se aivan mahtavaa, kun sai siitä kuulla ja totta kai otan paikan vastaan. Minustakin oli tosi hieno uutinen se, että nuorille perustaa oma breikkimaajoukkue, koska just pystyy auttamaan siinä, että vie ammattimaisemmalle tasolle jo nuorempana sitä tekemistä. Ja sitten mahdollistaa niin kuin nousua myös ylemmäs ja jo nuorempana niin kuin arvokisatasolle. Joo, mun mielestä tämä on tosi hyvä projekti, koska tässä pystyy just kehittämään niin kuin nuorempana jo tälleen vähän ammattimaisemmin just, ja sitten tämä luo taas lisää näkyvyyttä tälle lajille, mikä on hyvä asia. Ensi kesänä breikki nähdään myös Pariisin olympialaisissa ensimmäistä kertaa lajina, niin mitä te olette siitä mieltä? No se on kiinnostavaa nähdä, miten se toteutetaan niin kuin silleen, mitä on aina katsottu näitä virallisia MM-kisoja, että ne on kyllä toteutettu ihan hyvin, mutta pitää katsoa, että miten tämä menee. Mä ajattelen kanssa, että lajin kannalta on hyvä, että breikki päätyy olympialaisiin. Kannattaa kokeilla breikkiä, koska se on ihan mahtava laji. Se pääset hyvin laajasti toteuttaa itseäsi ja sillä, että oikeastaan voit tehdä mitään väärin. Etkä ei ole silleen väärää ja oikeaa, vaan siellä voit niinku vaan nauttia ja tehdä mitä sä tykkäät. Jos on tosi kiva harrastus, sitä voi tehdä omalla tasolla ja siitä saa paljon kavereita. Lähdetään seuraavaksi tutustumaan raviharrastukseen Vermon raviradalle 11-vuotiaan Jessen ja Adorly Ponin johdolla. Ollaan täällä Vermon raviradalla. Kerro vähän, mitä tänään tapahtuu. No, mä ajan täällä kilpaa tänään. Miten tulee käymään? No, toivottavasti pärjäisi hyvin. Raviurheilu on Suomessa suosittu hevosurheilun muoto. Raveissa ohjastaja istuu hevoseen kiinnitetyn kärryn kyydissä ja kilpailee muita vastaan. No, kerro, mitä tämmöinen kisaan valmistautuminen vaatii sulta? Mitä on tapahtunut ennen tätä päivää ja mitä tänään vielä tapahtuu? No, ponia ajetaan paljon kotona ja hoidetaan. No, tänään me ajetaan vähän lämmitysajoa ennen lähtöä. Ja ravit käydään raviradoilla. Huhtikuussa Vermon raviradalla Espoossa ajettiin ensin ponien lähtö, jonka jälkeen vuorossa oli isompien hevosten ravikisat. Kerro, mikä on saanut sut innostumaan alun perin raviurheilusta?
No meidän perheessä on aina ollut ravihevosia, niin, niin se on sitten vienyt mukana. No meillä on tällä hetkellä yksi lämminverinen ravihevonen. Entäs poneja? 3 raviponia. Yksi on tulossa radoille ja yksi on juoksemassa. No tässä on Adorle, eli tuttavallisemmin Leena. Minkälainen tyyppi hän on? No se on tosi mukava. Miten paljon sä käytät aikaa raviurheilun parissa? No joka päivä mä näitten kanssa teen. Ajetaan kilpaa varmaan silleen tiheästi, varmaan viikon kahden välein ja sitten saattaa tulla vähän pidempiäkin taukoja välillä. Mut lajiin taitaa kuulua paljon muutakin kuin se kilpaileminen. Joo, kuuluu karsinoiden siivousta ja poni muuta hoitoa ja ajamista. Joudut itse vielä ainakin siivoamaan karsinoita. Joo. Mitäs ominaisuuksia sun mielestä hyvältä ohjastajalta vaaditaan? No rauhallisuus ja semmonen hereillä pysyminen. Mun tavoitteena on päästä ajamaan isolla hevosilla. Missä vaiheessa tää tapahtuu, jos se tulee tapahtumaan? No 16-vuotiaana sais ajaa kortin ja mä ajattelin ainakin ajassa. Tällä kertaa Jessen vauhti ei riittänyt aivan voittoon asti. Ja tuloksena oli 4. sija. Voiton Vermon poniraveissa otti Amanda Hänninen Stenby Dalskastilla ponillaan. Nyt palaamme ajassa hieman taaksepäin. Näemme, miten Riihimäen taidekoululaiset valmistelivat jo helmikuussa teoksia, joista osa on nyt esillä Helsingin Tekniikan museossa. Haluatteko kertoa vähän siitä omasta työstä, että mitä siinä on ja mitä just tällä hetkellä teette? No mulla on ehkä tämmöinen Barbie-aiheinen työ ja sitten tuossa on myös vähän tuommoista vanhan aikaa lisätty siihen. No täällä on esimerkiksi paljon sähköjohtoja ja niin kuin elektronisia tavaroita. Helsingissä sijaitsevaan Tekniikan museoon avattiin tällä viikolla uusi näyttely nimeltään Ollaanko koneella? Näyttelyn takana ovat Riihimäen lapset ja nuoret, jotka ovat valmistelleet näyttelyyn teoksia jo viime syksystä lähtien. Teokset pohtivat ihmisen ja teknologian välistä suhdetta. Kävimme helmikuussa tapaamassa Riihimäen taidekoululaisia ja katsomassa, miten näyttelyn teokset syntyvät. Mistä kaikkialta te olette saaneet näitä välineitä hyödyntää näihin teoksiin? Kirpparilta on ostettu ja sitten me saatiin katsoa niitä kirpparikamoja ja sitten no, just noita puolankorkkeja löytyy täältä valmiiksi ja niin kuin kierrätysmatskusta. No, mun työssä on nyt tällaisia niin kuin enkeleitä ja sitten se on niin kuin yötaivaaseen. Mä oon laittanut sinne, niin kuin, no näkee paljon enkeleitä ja sitten siellä on niin kuin myös pilviä ja tähtiä. Se on aika kiinnostavaa, niin kuin taivas on todella kiinnostavaa. Kun tuossa on maapallo ja maapallolla on nyt sota ja kaikkea, niin mä vaan rupesin laittamaan vähän, eka vähän noita, sitten tuli vähän liikaakin. Ja. Me alettiin rakentaa tätä silleen, että me keksittiin eka, että toi apina tulisi tuohon katolle. Ja sen nimeksi tuli Hermanni. No, täällä on kaikkein tämmöisiä eläimiä. Ja mä ajattelin silleen, koska tällä hetkellä luontoa tuhotaan ja siis täällä on kaikkea tämmöisiä roskia. Ja kerro vähän, minkälainen projekti tämä on ollut tehdä tätä näyttelyä. Tosi kiva. Mun mielestä just parasta on tehdä kaikkea 3-ulotteista. Millä mielin te odotatte sitä, että nämä teidän teokset mahdollisesti pääsee esille sinne Helsinkiin Tekniikan museoon? Todella innolla, että se on aika kiva, jos niin kuin oma työ pääsee sinne niin kuin näyttelyyn. No, me ollaan aika jännittyneitä siitä. Niin, munkin mielestä, kun yleensä on kuvattu jossain Helsingissä jotain. Niin, tai jossain muualla. Sitten niin kuin Helsingissä on vähän niin kuin kaikkea. Niin. Ja nyt on kiva, kun täällä tämmöisellä pikkukaupungissa on tämmöistä jotain tekemistä lapsilla. Go Riihimäki! Go Riihimäki! Viikon klipissä matkustamme Ranskaan, jossa paikalliset leipurit leipoivat maailman pisimmän patongin viime viikon sunnuntaina. Mittaa Pariisissa vaivatulla patongilla on yli 140 metriä. Se on noin 235 kertaa tavallista patonkia pidempi. Aiemmin ennätystä piti hallussaan noin 133-metrinen patonki, joka leivottiin Italiassa vuonna 2019. Ja tässä oli kaikki uutisista tällä kertaa. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi!